se täti vieläkin tuo juttelemassa sen lääkärin kanssa. Se on tuolla. Tää saa hengailla näkee vapaasti. Mitäs meillä oli inventaarios? Keksittäisikö me täältä jotain hyvää? Donitse ja rööki löytyy, mut meillä ei oo pillereitä. Se rupee käymään vähän vanhemmasti. Eikö? Vihu, puolet alerteista näkee ja hukas. Käydäs kattuun, onko se edes lukenut noita? Jaa, se oli euron panos. Ei käy, minimistä on kahdesta tulee alertti, ykkösestä ei tuu. Mut kiitti donationista, Kalle Havumäki. Katsotaan mitä omaperäistä me saatais täältä aikaa. Oliko meillä tuo sähköä? Täällä on jotain. She really likes to drink coffee. No, mut hei, sehän on kiva. Nyt me löydetään täältä... Löydettäisikään me jostain nappeja. Tietysti me voitais laittaa tohon sähköt. Jaha. Block is working with remote control or keys. 6786. 023. Joo, mulla on just tollaset juutalaisasetukset. Jaha. Look at this cool down.
No niin, löytyyhän niitä pillereitä. Taas tuli leveliin. While wandering the hospital, by any outside factors, it was time to choose that. Oh!
Oho! Otettiin damage. Jalluvaari, morjesta. Tuolla pitänyt tehdä jotain tuolla jätkällä. Musta vähän tuntuu silleen. Kellä voisi olla nuo avaimet tohon? 5, 4, 8, 7. Onko mulla avaimet tohon muuten? Onhan mulla avaimet tohon. Dr. Evans? I mean, sorry, Bob. I'm not sure if you're the right person to ask this, but... My mother was bitten. Mitäkään me tolle keksittäis? Eggs come far. You ready?